Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Vietämme tänään konfirmaatiomessua yhdessä näiden nuorten kanssa. Me kuulemme Jumalan sanaa, tunnustamme yhteisen uskomme, rukoilemme ja kiitämme Jumalaa. Meidät kutsutaan myös Herran pyhälle ehtoolliselle. Hyvät nuoret, alusta saakka Jumalan rakkaus on ollut läsnä elämässänne. Tänään kiitämme kasteesta, yhteisistä kasvun vuosista ja rippikouluajasta. Pyydämme siunausta tulevaan ja rukoilemme, että Jumala vahvistaisi teitä uskossa ja rohkaisisi elämään kristittyinä. Kristus on maailman valo. Tämä valo voittaa synnin ja kuoleman pimeyden. Kristuksen armoon turvaten tunnustamme nyt yhdessä syntimme. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Aamen. Näin sanoo Herra, älä pelkää, minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinun ei järky, eikä minun rauhanliittoni horju. Psalmissa 32 on kirjoitettu. Autua se, jonka pahat teot on annettu anteeksi, jonka synnit on pyyhitty pois. Autua se ihminen, jolle Herra ei lue viaksi hänen syntiään, ja jonka sydämessä ei ole vilppiä. Minä tunnustin sinulle syntini, en salannut pahoja tekojani. Minä sanoin, tunnustan syntini Herralle. Sinä annoit anteeksi pahat tekoni, otit pois syntieni taakan. Rukoilkoot kaikki palvelijasi sinua hädän hetkellä. Vaikka suuret vedet tulvisivat, ne eivät heihin ulotu. Sinä olet minulle turvapaikka, sinä varjelet minut vaarasta. Riemuhuudot kajahtavat ympärilläni, kun sinä autat ja pelastat. Minä opetan sinua, sanoo Herra. Minä osoitan sinulle oikean tien. Minä neuvon sinua, katseeni seuraa askeleitasi. Rukoillaan yhdessä. Rakas Jumala, taivaallinen Isä, sinä olet ottanut meidät kasteessa omiksesi ja perheesi jäseniksi. Pidä meistä aina huolta ja ole kanssamme, niin että rohkeasti tunnustaudumme seuraajiksesi. Auta meitä rakastamaan sinua ja toisiamme. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä.
saamme nousta kuulemaan päivän evankeliumia. Luukkaan evankeliumin 5. luku, jakeet 1-11. Kun Jeesus eräänä päivänä seisoi Genesaretin rannalla ja väkijoukko tungeksi hänen ympärillään kuulemassa Jumalan sanaa, hän näki rannassa kaksi venettä. Kalastajat olivat nousseet niistä ja huuhtovat verkkojaan. Jeesus astui toiseen veneestä ja pyysi Simonia, jonka vene se oli, soutamaan rannasta vähän ulommaksi. Sitten hän opetti kansaa veneessä istuen. Lopetettuaan puheensa Jeesus sanoi Simonille, souda vene syvään veteen, laskekaa sinne verkkonne. Tähän Simon vastasi, opettaja, me olemme jo tehneet työtä koko yön, emmekä ole saaneet mitään. Mutta lasken vielä verkot, kun sinä niin käsket. Näin he tekivät ja saivat saaretuksi niin suuren kalaparven, että heidän verkkonsa repeilivät. He viittoivat toisessa veneessä olevia tovereitaan apuun. Nämä tulivat, ja he saivat molemmat veneet niin täyteen kalaa, että ne olivat upota. Tämän nähdessään Simon Pietari lankesi Jeesuksen jalkoihin ja sanoi, mene pois minun luotani, Herra, minä olen syntinen mies. Hän ja koko hänen venekuntansa olivat pelon ja hämmennyksen vallassa, kalan saaliin tähden, samoin Jaakob ja Johannes, Zebedeuksen pojat, jotka olivat Simonin kalastuskumppaneita. Mutta Jeesus sanoi hänelle, älä pelkää, tästä lähtien sinä olet ihmisten kalastaja. He vetivät veneet maihin ja jättäen kaiken lähtivät seuraamaan Jeesusta. Tämä on pyhä evankeliumi. Tämä yhteinen hetki rippikoulun päätyttyä muistuttaa teitä, hyvät nuoret, kasteestanne. Kasteessanne Jumala otti teidät lapsekseen, seurakuntansa jäseneksi ja iankaikkisen elämän perilliseksi. Te olette saaneet kasvaa kristillisessä seurakunnassa. Rippikoulussa me selvittelimme monin tavoin, mitä seurakunnan jäsenenä eläminen merkitsee. Jeesuksen opetuslapsena olosta kertoo myös tuo äsken kuulemamme evankeliumi. Kalastajista tuli ylösnouseen todistajia. Tähän samaan tehtävään, todistajan tehtävään, kutsutaan meistä jokaista. Jokainen kristitty on kutsuttu todistamaan ylösnouseesta vapahtajasta. Aivan siinä omassa elinympäristössämme, omalla paikallamme. Se, miten me elämme arjen keskellä, se, miten me kohtelemme toinen toisiamme, se kertoo myös uskostamme ja meidän arvoistamme. Se kertoo siitä, mikä on meidän elämämme perusta. Konfirmaatio merkitsee vahvistamista. Te tunnustatte omaksenne sen uskon, joka lausuttiin julki kastetilaisuudessanne. Te tunnustatte kuuluvanne Kristuksen opetuslapsijoukkoon, ja siinä joukossa ei odoteta korkealuokkaisia saavutuksia, vaan jättäytymistä Kristuksen vapahtajamme varaan. Hän huolehtii meistä. Me saamme muistaa, että vapahtaja on kanssamme aina, vaikka epäonnistumme. Hän ei jätä meitä yksin. Jeesus Kristus on itse mukana epätietoisuutemme, epäilystemme ja masennuksemmekin keskellä. Erehdyksistämme huolimatta hän vahvistaa meitä olemaan toistenkin tukena. Elämä on valtava kutsu. Me saamme ottaa sen vastaan tietoisina siitä, että itse elämän Herra, Jeesus Kristus, kulkee rinnallamme ja johtaa meitä kohti tulevaisuutta. Vahvistakoon vapahtajamme teitä vaeltamaan aina Jumalan kansan jäseninä, uskon ja toivon ihmisinä. Jeesus Kristus, vapahtajamme, on keskellämme, puhuu meille sanassaan, kuulee rukouksemme ja antaa meille itsensä ehtoollisessaan. Kun te polvistutte alttarille, saatte ottaa vastaan Jumalan siunauksen.
Te tarvitsette jatkuvasti yhteyttä vapahtajaan, rukousta, seurakunnan Jumalan palvelusta ja toisten kristittyjen tukea. Tätä me rukoilemme yhdessä teidän kanssanne ja teidän puolestanne. Nuoret, astukaa nyt alttarin ääreen tunnustamaan yhdessä kristillinen uskomme ja pyytämään Jumalan siunausta. Hyvät nuoret, kasteenne yhteydessä vanhempanne ja kumminne lausuivat uskon tunnustuksen. Se ilmaisee, mitä Jumala lahjoittaa meille ja mitä hän tekee hyväksemme. Tunnustamme nyt yhdessä seurakunnan kanssa kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaa, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan ja Jeesukseen Kristukseen. Jumalan ainoa poika, meidän Herran, joka sisilti pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuomiolle, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella. Ja on sieltä tulee tuomitsemaan elämää tuomaan. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntyjen anteeksi ruumiin ylös nousemisen ja iän kaikkisen. Hyvät nuoret, teidät on kastettu tähän uskoon ja olette saaneet sen mukaista opetusta. Tahdatteko Jumalan armon avulla osoittaa tämän uskon elämässänne? Jumala vahvistakoon teitä lupauksessanne ja kiinnittäköön teidät Kristukseen. Pyydän nyt siunaamaan mukaan tulevia aikuisia asettumaan nuoren taakse.
Kiitoksia teille mukana oleville aikuisille. Voitte siirtyä takaisin sinne omalle paikalle. Nyt voitte nousta siitä ylös ja siirtyä siihen laulupaikalle. Rakkaat nuoret, olette ottaneet vastaan kolmiyhteisen Jumalan siunauksen. Saatte luottaa siihen, että Jumala ei hylkää. Pyhä Henki on kasteessa alkanut teissä hyvän työn, ja hän rohkaisee teitä elämään Kristuksen seuraajina. Jumala on antanut seurakunnalleen pyhän sanansa ehtoollisen ja rukouksen uskon vahvistukseksi. Tästä lähtien saatte osallistua itsenäisesti ehtoolliselle. Saatte myös oikeuden kummin tehtävään. Seurakunta rukoilee teidän puolestanne ja lähettää teidät kulkemaan elämäntietä. Hyvät vanhemmat, kummit ja muut seurakuntalaiset, nämä nuoret tarvitsevat ihmisiä, jotka rukoilevat heidän puolestaan ja auttavat heitä kasvamaan kristittyinä. Olkaa te heidän tukenaan niin, että he vahvistuisivat uskossa ja kulkisivat ikuisen elämäntietä. Jumala teitä siinä auttakoon. Pyhä Jumala, taivaallinen Isämme, joka olet täällä, me käännymme nyt puoleesi, kädet ristiin laittain, rukoillen toinen toistemme ja yhteisten asioiden puolesta. Sydämemme huokaa täynnä toivoa ja iloa tämän rippikouluryhmän nuorten puolesta. Ole läsnä heidän jokaisen elämässä, ohjaa ja opeta heitä kuulemaan sinun ääntäsi arjen keskellä. Siunaa ja varjele heitä. Jumala, kuule rukouksemme. Kiitos yhdessä eletystä ajasta. Kiitos kaikista uusista ystävistä, joihin riparilla tutustuttiin, sekä uusista ajatuksista ja muistoista. Rukoilemme perheiden,
ja läheisten puolesta. Kiitos kummeista ja isovanhemmista. Kannamme huolta niistä ihmisistä, lähellä ja kaukana, joilla on paha olla. Rukoilemme rauhaa ja rauhantekoa sinne, missä levottomuutta, sotia ja hätää. Heitä, joita kohdellaan huonosti, ole sinä, Herra, lähellä ja lohduta. Sinä tunnet ihmisen ilot ja surut. Auta, että kukaan ei olisi yksin eikä yksinäinen elämässään. Jumala, kuule rukouksemme. Rukoilemme luonnon ja koko luomakunnan puolesta. Vahvista meitä toimimaan maailmassa niin, että käden jälkemme olisi ennemminkin lempeä ja suojeleva kuin rikkova ja kuluttava. Rukoilemme kristillisen kirkon puolesta eri puolilla maailmaa ja maailmalla tehtävän lähetystyön puolesta. Muistamme valtaa pitäviä. Anna siunauksesi päättäjille ja anna viisautta toimia ihmisten ja maan parhaaksi. Anna oikeudenmukaisuuden ja vapauden voittaa maailmassa. Sinä, joka tiedät, miten kaikki on kesken, siunaa meitä kaikkia. Jumala, kuule rukouksemme. Tämän sunnuntain kolehti kerätään nuorten toimeentulon vahvistamiseen kehitysmaissa. Avun perille vie kirkon ulkomaan apu. Kolehtia ei kuitenkaan kerätä nyt tässä, vaan se kerätään lopuksi tuolla ulko-ovilla, kun kävelette kirkosta ulos. Nyt me jatketaan seuraavalla virrellä. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Taivallinen Isä, kaiken luoja, me muistamme kiitollisina, mitä olet tehnyt puolestamme. Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailman. Hän tuli ihmiseksi, oli yksi meistä, mutta ilman syntiä. Hän täytti tahtosi kaikessa ja suostui kärsimykseen ja kuolemaan, lunastaakseen meidät vapaiksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Armollinen Isä, me tahdomme täyttää tämän käskyn ja viettää pyhää ehtoollista poikasi muistoksi ja niin julistaa hänen kuolemaansa, kunnes hän tulee. Me rukoilemme sinua, lähetä pyhä henkesi niin, että luotamme lupaukseen syntien anteeksi antamisesta ja otamme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren pelastukseksemme. Kunnes kerran saamme kohdata hänet valtakunnassasi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä,
kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilemme nyt yhdessä Isä meidän rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Ottakaa vastaan Kristuksen ruumis, tulkaa, juokaa kuolemattomuuden lähteestä. Thank you.
Tervetuloa ehtoollispöytään. Thank you.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Rukoilkaamme. Me kiitämme sinua, taivallinen Isä, ehtoollisen lahjasta. Kiitos, että rakastat meitä. Auta meitä elämään lähellä sinua ja lähellä toisiamme. Pidä meidät taivaan tiellä. Kuule rukouksemme, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Saamme nousta laulamaan ylistysvirren. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Onkin tämä kauan odotettu hetki, että saatte tämän rippikoulutodistuksen. Kiitos teille tästä yhteisestä rippikoulusta. Nämä ovat käsittääkseni aakkosjärjestyksessä. Ensimmäisenä on Matikainen Miska. Onnea ja siunausta. Onneksi olkoon. Myötätunta elämää. Mukavaa juhlapäivää. Hollonen Janita. Onnea ja siunausta. Mukavaa päivää. Onneksi olkoon. Peippo Iina.
onneksi olkoon. Onnen siunausta. Pitkänen helmi. Onnen siunausta. Myötä tulta elämääsi, onneksi olkoon. Pitkänen Jimi. Pitkä mies onkin. Onnen siunausta. Rauhala Jami. Myötä tulta, onneksi olkoon. Rautiainen Veeti. Mukavaa päivää, onneksi olkoon. Onnea siunasta. Sopanen Matias. Onnea siunasta. Onneksi olkoon. Taskinen Fanny. Onneksi olkoon. Myötä tulta ja mukavaa juhlapäivää. Tiilikainen Eetu. Onnea Eetulle. Mukavaa juhlapäivää. Tissari Sami. Onneksi olkoon. Myötä tulta elämää ja mukavaa juhlapäivää. Tänttinen Tuomas. Onnea siunausta. Onneksi olkoon Tuomas. Mukavaa juhlapäivää. Onnea. Hienosti meni tämä päivä. Nyt on juhlien aika sitten siellä omissa juhlapaikoissa ja kodeissa. Hienoja nuoria olette ja kaikki meni tosi hyvin. Kiitoksia ja oikein hyvää kesän jatkoa kaikille. Thank you.